sen yksilön tarpeisiin tässä yhteiskunnassa. Joo. Vesa, kuinka paljon kirkko voi muuttua ajan mukana? Yhteiskunta on kovasti tässä muuttunut viimeisen 10-20 vuoden aikana. Homoseksuaalisuus on hyväksytympää ja eduskunnassa on peräti lakialoite siitä, että pitäisi olla tämmöinen sukupuolineutraali avioliittolaki. Jos on kyse kristillisestä kirkosta, niin meillähän on ihan selkeästi, että mihin tämä kirkko esimerkiksi voimassa olevana lakina, mutta myöskin niin kuin uskon kannalta, että mihin meidän usko perustuu. Että se perustuu yksinomaan Raamatun opetukseen ja siltä pohjalta arvostellaan ja perustellaan kaikki muut asiat. Ja meidän on mahdoton kristillisenä kirkkona uudistua ikään kuin toisin kuin Raamattu opettaa, tai vielä niin kuin selkeämmin sitä vastaan. Mutta Vesa, jotkut kohdat Raamatusta tunnutaan ottavan kirjaimellisesti ja toisia ei. Miksi juuri tämä asia nyt sitten otetaan kirjaimellisesti, tämä homoseksuaalisuusasia? Ei, kyllä minä uskon ihan kaikkea, mitä Raamattu sanoo. Ja idea on nimenomaan siinä, että jokaiseen kohtaan uskotko siihen, että naisen pitää vaieta seurakunnassa? Kyllä, kun se siinä oikeassa asiayhteydessä luetaan, mitä siellä myös sanotaan. Puhutaan orjuudesta. Missä kohdassa Raamatussa käsketään pitää orjia? Ja kyllä tässä on aika paljon myöskin sitten tässä retoriikassa tällaisia, joilla leimataan Raamattua. Anteeksi nyt vaan.